Onni, kaikki menee rikki. Nyt hajosi tuo 9-vuotias kuivausrumpu. Tutkitaan nyt, mahtaisiko sille jotain. Joo, tää keksintö on siis täysin pimeänä. Pitäisi syttyä heti virtavalo, kun tästä nolla-asennosta tätä kytkintä kääntää, niin täällä ei tule yhtään mitään. Tää on aivan mykkä. Selvitellään, mikä siinä voisi olla vikana. No joo, oli semmonen into purkaa tätä, etten muistanut kameraakaan laittaa päälle, mutta tässä tää nyt on. No, irto-osia ja ruuvuja jonkinlainen kasa levällänsä. Ja tässä on nyt tää piirikortti, eli epäilyt kohdistuu, että tässä nyt on vikaa, kun ei tule ollenkaan virrat päälle laitteeseen. Sen verran siis testasin, että tänne päävirtajohtoihin, eli näihin vaaleanpunaisiin, tänne asti tulee virrat tänne ohjauspaneelille, mutta sitten täällä ei syty mitään. Tietysti tämän aikakauden vehe, niin täällä on joku mikroprosessori täällä jo. Nyt tarkennan noin lähelle. No joo. Täytyy nyt katsella tästä kondensaattorit ja muut, että onko tässä jotain toivoa vielä. Noin, tässä tää nyt on. Konkat on mitattu ja kaikki on ok. Nämä matalammat sai mitattua paikallaan ollessa, mutta tämä iso piti ottaa irti. Se nähtävästi tämän muuntajakäämin kautta virta kiertää, niin sitä ei saanut mitattua. Tähän löytyi kumminkin vika. Eli tämä vastus. Niin kuin näkyy, siinä on halkeamia pinnassa. Tuo on poikki tuo vastus. Ja tuon vastuksen läpi virta kiertää tänne pikkumuuntajalle ja se muuntaja taas sitten syöttää virtaa tänne prosessorille. Eli täällä ei lähde nyt prosessori käyntiin ollenkaan, kun ei ole virtaa. Täytyy etsiä tähän nyt uusi vastus, että josko se nyt tuolla korjautus. No nyt olisi sitten uusi vastus paikalla. Näkyykö tästä nyt oikein mitään, mutta tuon näköinen. Sitten muuta pistetään, kokeillaan ensin tämmöinen savutesti, laitetaan virtajohto vaan kiinni eikä mitään muuta. Tässä on oikosulku. Noin. Sitten tökätään virta päälle, tai johto siis seinään. Nyt käännetään virtakytkintä, tuleeko elonmerkkejä. No, vastuksesta savupöly lähti heti. Ei hyvä. Siinä ollaan. Näkyykö tää nyt? Vastus on aivan mustunut jo. Hetken tökkäsin virtaa päälle, niin heti savu lähti. Niin. Voisin olettaa, että tässä muuntajassa on nyt joku oikosulku, että se vetää ton noin kovasti virta. No, ei tullut kalua tästä vehkeestä nyt. Joo, tutkiskelin tätä härveliä, niin tässä on tää pikkunen muuntaja, niin sen ensiökäämi on oikosulussa. Sen takia se polttaa tuon vastuksen heti. Tämän tyyppistä muuntajaa nyt en heti löytänyt mistään helpolla. Näkyykö se malli tuosta nyt? No, oli mikä oli.
hommataan uusi kortti. Noin. Siinä olisi uusi piirikortti valmiiksi kotelossa. Suoritetaan sen sitten koeponnistus. Laitetaan tämä pelkkä virtajohto tänne. Ja virta kytkin tuohon ja johto kiinni. Katsotaan kuinka käy. Nyt käännetään virtakytkintä. Täällähän syttyy valot. No niin. Tässä kytkin pois ja johto irti. Tuossa. Taas sovitellaan taivaalleensa. Nyt alkaa olla siellä. Ja käyttönuppi paikalla. Näinikkäästi ikään kuin. Tätä on siinä kunnossa, että vaikka koe käyttäisi. Annaisi johto kiinni ja kokeillaan täräyttää tulille. Ahaa, se huomaa, että täällä ei ole tätä vesisäiliötä. Mites nyt saadaan sinne? Menee sitä nyt paikalle, kun tää etupaneeli ei ole kiinni. No ei koe käytetä sit vielä. Laitetaan vähän enemmän kasaan. Näin. Ja uudestaan koeponnistus. Johto kiinni. Vesisäiliö paikalleen. Ja luukku kiinni. Ja nyt. No niin.
sehän rullaa taas, ettei mitään. Lopuksi laitetaan vielä kansi päälle, niin sitten tää on valmis. Näin. Valmista tuli.